Årets Sverigefinne är alltså Anna Anovik. Myös vuoden opettajaksi valittu Anna Anovik toimii äidinkielen opettajana Visbyssä, jossa hän on kehittänyt äidinkielen opetustapoja, sosiaalisia medioita ja muita teknisiä ratkaisuja hyväksi käyttäen. Sanon, että opettajan työ on niin kaukana gaaluista ja glamourista ja minun täytyy sanoa, että tämä on fantastinen palkinto. Tämä on minulle fantastinen palkinto, mutta minä haluan jakaa tämän kaikkien suomen kielen opettajien kanssa täällä Ruotsissa. Opettajan statusta sitä kestää kohottaa tänä päivänä. Ja minä toivonkin, että se kohoaa myös nuorten silmissä. Ja varmasti tekeekin tätä myötä. Sillä opettajan ammatti se on tulevaisuuden ammatti. Arjen sankari on suomalaisen seurakunnan lapsityöntekijä ja musiikkipedagogi Anneli Iivola. Arjen sankari, me ollaan kaikki arjen sankareita, koska mä uskon, että meistä jokainen, jos vain haluaa, meillä on mahdollisuus joka päivä pienellä hymyllä, pienellä eleellä, pienellä jollakin positiivisuudella auttaa jotain toista ihmistä. Årets unga Sverigefinne är Annika Hirvonen. Vuoden nuori ruotsinsuomalainen Annika Hirvonen lähetti viestin kaikille vähemmistöjen oikeuksien puolesta taisteleville. Och sen en ännu viktigare hälsning kanske i de här tiderna där svenskheten ifrågasätts. Fortsätt kämpa för minoriteters rättigheter och för rätten att vara svensk. Även om man också har en annan kulturell identitet. Till exempel, som jag, att vara Sverigefinne. Tack så mycket.